onko sulla vielä sitten jotain terveisiä meidän startup-yrittäjille, että miten nyt pusketaan tämän kriisin läpi? Et kun meidänkin viestissä on sitä, että eihän tavallaan tällä, niin kuin, että se on ihan sama, että laitaisiin tähän niin kuin tunnin viikossa vai 100 tuntia viikossa, että sillä ei ole mitään väliä, vaan se, että sillä on väliä, että kuinka laadukkaita päätöksiä tekee ja miten pystyy muita ihmisiä auttaa. Ja eikä nyt väsyneenä pysty ketään inspiroimaan ja auttaa, mun mielestä. Että jos mietitte, ja varmaan olette monet lukenutkin näitä, mutta jos sä katsotte niin kuin kaikkein menestyneimpiä vaikka teknologiayrityksiä, niin käsittämättömän moni niistä on perustettu just tällaisina aikoina, niin kuin joko just ennen tai just jälkeen. Ja niin kuin, yrittäkää nähdä tämä, niin on helppo sanoa, vaikea tehdä, mutta yrittäkää nähdä tämä niin kuin mahdollisuutena, koska just tällaisina hetkinä niin kuin tavallaan ne kaikkein kovimmat firmat niin kuin syntyy tai lähtee niin kuin lentoon. Et niin se vaan on. Ja mä uskoisin, että tällaiset niin kuin hankalahkot ajat, niin ne on aina oikeasti mahdollisuus. Ja, ne on myös, ja vähintäänkin ne on mahdollisuus siihen, että saa sen niin kuin oman tiimin yhdistettyä. Ja tavallaan kun te puskette tämän läpi ja tuutte sieltä tavallaan toisella puolella tulos, niin se tiimi on niin paljon monta kokemusta rikkaampia, vahvempia ja yhtenäisempiä. Noin mä itse koettaisin tätä asiaa lähestyä. Suomi tarvii niin kuin lisää uusia kasvuyrityksiä ja niitä ei tule mistään muualta kuin just teistä. Mä fanitan täältä jostain etäältä, että toivotan paljon onnea.